sitten. Se on Markus ja Esa tässä taas morjesta. Japanissa ollaan 5. päivää pyöräilemässä. Kääntää vasemmalle. Ja Saijosta lähdetään ja tonne Shimanami-kaidon, mikä tämä kuuluisan pyöräilyreitin ensimmäiselle saarelle, jos tarkoitus tänään päätyä. 57 kilometriä on arvioitu matka. Katsotaan, mitä se sitten on todellisuudessa. Arvioitu keli on saatteessa varmaan 70%. Joo, mutta me ei onneksi lähdetä tonne vuorille nyt. Toivottavasti tuon toiseen suuntaan on parempi. Eilen tosiaan poljettiin 79,2 kilometriä ja nousua oli rapia kilometri. Meinas mennä noin niinku urheilupuolelle. Onneksi siellä yhdessä baarissa niin ladattiin vähän akkuja. Mä mietin, että mikähän täällä on tää tämmönen, onko täällä sellainen pillarille pitää antaa tilaa aina vai ei, mutta ainakaan niinku käytössä on ihan erilaista kuin Suomessa. Joo. Et niinku se, että jos pysähdyt tohon noin, niin sitten ne vaan viittyy, että mene. Nyt ollaan selkeästi tultu tänne sivistyksen pariin, on nää pyöräreitit taas kunnossa. Pinnatkin on semmoset, millä viittiin ajaa. Tuolla oli välillä semmosia, että ajettiin kyllä tahallaan maantielle, kun oli semmoista rynkytystä toi pyörätie tai jalkakäytävä, mikä lie. No tähän oli merkattu molemmille. Kylttikin oli ja kaikkea, eli oikealle. Eli nämä pikkutiet näiden asuinalueiden halki, niin nämä on ihan parhaita. Ei ole mitään pyöräteitä, mutta liikennettä on todella vähän ja yleensä nähdään kohtuullisen hyvässä kunnossa. Nyt ollaan siis semmoisen aikaan liikkeelle, että täällä tuntuu olevan vielä töihin lähti. Se niinku tarina siitä, että japanilaiset menee aamulla aikaisin töihin ja lopettaa mielettömän myöhään, niin ilmeisesti koskee vain Tokiota, koska eilen oli 5 ihan tolkuton ruuhka, eli ihan samaan aikaan kuin meilläkin. Ja sit huomasi tossa noin niinku kasin pintaan, niin näytti tuolla, kun katsoi ikkunasta, niin oli kyllä autoa kovasti. Eli ihan normipäiväinen näyttää täälläkin tekevä. En tiedä tuliko videolle, mutta siinä nähtiin, miten parturoidaan saksilla noita puita. Niitä ei vedetä millään. Näitkö? Näitkö tuossa, kun puuta parturoitiin, että niitä ei vedetä millään trimmerillä, vaan saksilla ne noita. Joo, niin oli. Napsii, että ei se ihme, että ne on niin hyvän näköisiä. Että Käsityön. ja varmaan aika tiuhaan saa napsia, kun miettii, että täällä kuitenkin toi lämmintä on niin kuin about ympäri vuoden. Kasvukausi on aika pitkä. Sen takia ymmärtää, miksi näillä ei ole nurmikoita täällä missään Suomessa. Nurmikkohan pitäisi leikata täällä joka päivä. Kyllä. Ajaa niinku parta joka. Ja täällä on näitä peiliä, mitkä näyttää kyllä tosi hyvin, että onko tulossa joku tuolta poikkitieltä. Kun niitä oppii katsomaan, niin helpottuu elämä aika paljon. Nää on kyllä hienoja näiden puut, mutta mieti kun alkaisi tommoista kotona niin saksimaan ja odottamaan, että se on tommonen puun kokoinen ja niin kuin semmoinen, että kivan näköinen pihassa, niin siinä aika vanhaksi saisi elää. No ei sitä tarvitsisi 200 vuotta voi riittää. 3 sukupolvea kun napsuttelisi, niin alkaisi olemaan pian aikaa fiinin näkö. Kato, keltainen auto. Joo, ei ole näkynyt keltaisia autoja kyllä. Täällä on niinku, näillä on selkeä suosikkiväri valkea. Joo, kyllä. Vähintään 80% on valkoisia. Ainakin on. Mä katsoin silloin kun tultiin ensimmäisenä päivänä, niin katsoin vain junasta. Mä näin semmoinen parkkipaikan. Mä ajattelin, että onkohan toi joku autovuokraamo tai jonkun firman parkkis, kun kaikki autot on valkoisia. Noin. Valkoinen auto. Nämä on kyllä kovia pitämään kasvimaata. Heti kun niillä on sitä, niin se on kyllä, ei ole nurmikkoina, vaan se on kasvimaana. Mut oli vaan siellä silloin, milloin toissa iltana, kun oltiin siellä baarissa, kun syömässä sitä, niin kun se sai niitä mandariinin, antoi meille omasta puusta kerätyt. Niin ne olen elässäni syönyt niin hyvän makuista mandariinia. Oli kyllä. aivan käsittämättömän hyvää. Imabari 23. Se on se meidän ensimmäinen pysähdyspaikka. Tai no siis semmonen, missä pitää varmaan käydä kaupassa ja tolleen, että
varmasti on sitten mitä tarvitaan kun päästään perille. Täällä on aika syviä nuo ojat tässä tien varressa. Aina pitää varoa, että pimeässä meinasin ajaa tommosen, niin sinne saattaa käydä heikosti, jos niin sinne ajaa. Ei mitään, mä vaan pysähdytään tähän näin, kun täällä on tämmönen liikenneruuhka. Ollaan mietittykin, että miten tää hoituu, kun näillä teillä tulee 2 vastaan, niin pienempi peruuttaa. Mutta olispa lystiä kuule olla vuokra-autolla ja sitten tuo oikealla puolella tuo ratti, eli väärällä puolella. Kun ne saisi arvioida etäisyyksiä. Joo. Siinä oli, katso, näitkö äsken ton tiemerkinnä? Siinä mies kulki kepin kanssa ja vaimo sitten työnsi ruohonleikkuria. Joo. Tossa näkyy nyt taas uudestaan. Siinä. Vielä Japanin reissulla on nähnyt yhtään ruohonleikkuria. Ne on kato, vanhat mummot on pöllinyt ne kaikki, niin siellä on perin juuri samannäköisiä taloja vierekkäin. Ja taas riisipeltoa. Muuttu kerralla maaseuvuksi. Muuttu. Ja mä näen, että sateen ja auringon väliin, niin tulee vähän kontrastia. Jaha, ja nyt kamera päälle. Ei hyvä. Japanilaisella ole rengasta takana ollenkaan. Se on tämmönen kolmitilaketjuna, niin kuin Suomessakin jossakin mönkiössä ollut niin talvella ajellaan. Mutta täällä on niin ne istuu harmaan haikara, eikä olisi kiirettä keksittykään. Sitten nyt on mustavalkoisia västeräkkiä. Ääni niillä on niinku västeräkeillä, mutta haukka siinä norkoilee ympärillä. Kyllä tämä muuttokin korpiksi tämä haukka. Eiku haukka se on jo. Aivan niinku kauhufilmissä on ääni haukalla. Ei se nämä elukakki soppeutuvat ihmisen kanssa jotenkin täällä elämään. Tietenkin siinä ei ole paljon vaihtoehtoja. Semmosta luontoelämystä. Jatkuvasti ollaan poissa reitiltä, kun aina jää kattelemaan maisemia, niin sitten aina eksytään. Mutta ei se mitään. Täällä onneksi näitä teitä on paljon. Täällä ei silleen haittaa, jos menee ohi risteyksistä samalla tavalla kuin Äkäslompolossa. Että Joo. Siinä on taas vähän isompi joukkohauta. joo. Taas on haukkoja. Nyt ei enää niin harmita, ettei jääty kuvaamaan sitä yhtä ainutta haukkaa silloin siellä ekana Joo. päivänä. Tuo oikein poseerasi. Joo, mutta ootas tästä alas. Näin. Turn right, then turn left. Joudutaanko tässä ihan soralle? Turn left, then turn right. Ei, se on vain hyvin hiekkaista asfalttia. Mikä projekti sulla siellä on? Ai niin, sä lataat sen. Pistä vain tuon latinkin. Toi olisi ihan fiksu veto tehdä mullekin tota. Se nyt olla kyllä niin aurinkoisella, ettei noin tule näkymään no meidän valot, mutta Ei niin, on mutta se hyvä olla olemassa. on. Mehän saatiin jotakin paikallisiakin tarroja. Oliko Vesa laittanut niitä kiinni? Joo. Oli. Täällä on. Jos päädytte kaupunkiin, jonka nimeä en nyt muista, niin Tranquillo Tacos. Ehdottomasti suosittelen sinne syömään. Se on Japanissa se Jos kaupunki.
kaupunki Japanissa, jonka nimeä en muista, niin hyvät on ohjeet. On. Tää on sen vimpan päälle mainostusta. Kyllä kelpaa. Mutta ei saatu ruokia ilmaiseksi, joten ei tätä enempää voi vaatia. Joo, se mainosaika päättyi nyt. Kyllä. Matchia taas. Oliko se sun hyvää? Ihan ok. Tää varmaan tää Ride with GPS toimii valtavan hyvin jossakin semmosessa, missä ota tänne on vähempi näitä risteyksiä, mutta täällä on niin tiuhassa, että pitää niinku arpoa, että mikä se niistä on. Ja osa teistä näkyy tässä kartalla ja osa ei näy ja sitten osa teitä ei ole olemassakaan. Eli ilmeisesti tää ei ihan aivan up to date ole tää kartta täällä Japanissa. Mutta keskimäärin päästy ihan hyvin. Siitä lähtekee parvinoita haukkoja. Siinä olisi ollut muutamakin haukka. Nyt taisi alkaa nyt ne meidän ylämäet, mitä tälle päivälle on luvassa jokunen. Nämä piti olla lyhyitä. Joo. Maksimi korkeus, mihin mennään, niin 100 metriä, eli aika lailla eri kuin eilen. Tämä on Nakosonosanin kansallismetsä. Älä sytytä kokkoa tai heitä savukkeita pois metsään. Muista myös viedä roskat kotiin mukanasi. Pyydämme yhteistyötämme metsäpalojen ehkäisyssä ja metsän suojelussa. No niin. Laiton kaatopaikka on rikos. Lain mukaan seuraavat vaikutelmat tai miljoonia kansallisaarteita. Joo, ja tässä sitten ne käsketään, ettei ei saa roskata. Joo. Ilmeisesti se on täälläkin ongelma. Niin se näyttää olevan. Taas tullaan. Hieno bambumetsään. Tai toisella puolella on bambumetsää ja toisella puolella jotakin muuta metsää. Ei ollut pitkä metsä, mutta on täällä vain kaunista. On. Osakassa ei ollut silleen niin kuin kauhean kaunista. Se ei ollut niin kuin ei sykähdyttänyt niin kuin millään muotoa, mutta kyllä tää Japanin maaseutu, niin ai että tää on kaunis. Pitäisikö asettaa sitä pyöräkauppaa kartalle? Joo. Katsotaan kuinka kauan se on. Tästä on kuule vielä on matkaa, että noihin. Eikö ne siinä keskustassa ollut joku, mitä kattelit? 5,2 kilometriä. Mut mennäänkö me ensin etsimään joku ruokapaikka? Joo. Otetaan taas tähän ja katsotaan nyt niitä ruokapaikkoja. Tuossa näyttäisi Nokaneessa olevan yksi. Mistä mä meinasin, että onko se... Ja sitten tuossa takanakin on. Kumpi me otetaan? Se on raamen ravintola. Se on tuommoista keittoa, missä on nuudeleita ja Mennään siihen toiseen. Mitä? Mennään siihen toiseen. Mitä? Mennään siihen toiseen. Jaa, se kuule ei maistu. Se on paikalliset vetää sitä kiinalainen ravintola. No kiinalainen. Mennään kiinalaiseen. Oli vain taas hyvää. Ei ole semmonen, että aloitellaan raastepöydästä. Mitä tää meille maksoi nyt taas yhteensä? 2600. 2600. 2 lounasta ja siinä oli sitten alkoholittomat oluet siinä mukana, eli 15 € rapia yhteensä, 7,5 € naama. Nyt lähdetään sitten katsomaan, että löytyisikö tältä pyöräliike, että jos tuohon Vesan pyörään saataisiin semmonen extenderi, että tästä vähän ylemmäksi tankoa. Eikä niissä aivan niin käsipäin. Siellä on 7-Eleven ja ATM. Olit vailla sitä rahanotton paikkaa. Häh?
Tuota saa käteistä. Joo. Tehdäänkö niin, että toinen käy ensin ja sitten toinen, niin Joo. ei tarvitse alkaa lukittamaan taas. Taisi tulla tehtyä siis tosiaan jossain aloittelijan virhe, vaikka itse sanoin sulle jossakin vaiheessa, että pitää aina muistaa lyödä jeni siihen eikä euroja. No, ei se mitään. Ei summa, menetys ei ole suuri. Vasemmalla ja Tuolla sitten... näyttäisi olevan pyöriä paljon. Joo, niin näyttää olevan. Määränpääsi on vasemmalla. Sen konnichiwa. Extender vaadimasu ka? Ei ole. Aha. Entäs teet etulaukkuja? En tiedä, onko täällä muutakaan. Täällä ei näytä kauheasti tavaraa. Tuossa on jotakin sormikkaita. Se on varmaan joku pyöräkorjaamo. Se saattaisi olla tai olla olematta. Ja näillä on ilmeisesti kanssa sit semmoista, kun niillä on jonkun merkin niin kuin toi. Ja sit niillä ei ole mitään muuta kuin siihen merkkiin sopivaa. Tuolla näyttäisi olevan ihan niinku kameraliikkeen näköinen kauppa. Joo. Ajetaan ensin kamerakauppaan. Joo. Ja katsotaan sitten, Niin on. jos siinä on. Ja katsotaan vähän mitä kello alkaa olla. Ja Niin on. vähän heikolta näyttää toi, että saisi täältä. Eli jos tulee ihan vain ajelemaan Shimanami-kaidoa, niin tässä on nyt. Tähän voi tulla junalla tai sitten tonne toiseen päähän junalla, niin molemmista päistä voi vuokrata fillarin ja ajaa sitten ton ja voi jättää se fillari sinne toiseen päähän ja sit ottaa taas junaa. Paikallisen spandexin perään lähdetään. Tässä kylässä on ihan kunnon pyöräbaanat. Ei voi kyllä valittaa. Siinä ihan ymmärrettävää, kun on tommosen yhden maailman kuuluisimmista pyöräreiteistä päässä, niin siinä silloin saattaa olla rakennettu vähän parempaa infraakin. Markus! Mitä? Onko meillä eri kohde? Eikö löysin lompako? Täällä on kortit ja kaikki. No sitten etsitään poliisi. Joo. Täällä on kaikki. 800 metriä Imabari Police Box. Kortit ja systeemit täällä. Joo. Käydään ensin viemässä toi ja sitten mennään kamerakauppaan. Joo. Jonkun päivä pelastuu. Kyllä. Jaa, no tässähän ei olekaan nyt sitten mitään liikennevaloja, että... No niin, nyt mennään yli. Sen... Onko toiset täällä on joku paikalla? Saifo mitskita? Nihongo wa Chotto nihongo hanashimasu. どこで拾いました？ Missä me muut löydettiin se? Se oli sen sillan tuolla puolella jossakin. Oli, mutta se nyt haetaan se kamerakauppa. Se oli meillä sen tien varrella. Joo, niin oli joo. Kore? Koko? Oikein paperikartasta katsoa. Joo. Ajattelin, että täällä on seinät, se ajattelin, että täällä on seinät täynnä etsintä kuuluttajien kuvia, mutta nehän on. Niin kuin lukku lukee. Joo. Vesa löysi lompakon ja nyt se minun nimissä tonne ilmoitettiin. Pikkasen heikkoa oli poliisin englanti, niin meni ehkä sujuvammin näin. Yllättävän paljon oli paperitöitä. Mustekynällä pöytäkirja tehtiin ja 3 kertaa se vielä soitti sitä johonkin. Että Kyllä, toivottavasti jonkun japanilaisen päivän siitä pelastui. kyllä.
Ja nyt me lähdetään katsomaan, että jos me löydettäisiin se valokuvausliike, johon me oltiin menossa. Konnichiwa. Siinä on 24-200 zoomi toi Sony. Se olisi kyllä pieni ja kätevä. Se on menemme taskuun menevät. Tonne 172. Sama hinta kuin Suomessa. Onko täällä mitään muuta vastaa semmoista? Katsotaan. Tässä on sitten 20 200 zoomi. Super zoomi peli. Hinta toki nousee sitten. Eiku laskee. Laskeehan se. Laskee. Ei se voi olla noin halpa. Mutta tietysti se ei ihan kaikkeen mahdolliseen niin kykene, mutta en tiedä kun se seuraa jotakin, mutta kyllä se paikallaan olevasta kuvansa. Sumimasen. Kamera ga hoshii desu. はい、どれを。これ。これ、ちょっと在庫見てくる。ちょっと待っちゃってくださいね。 Katsoo, että onko heillä. Noniin, oli sillä. あります。 Karimas. ただ、あれ Wi-Fi 使えないけどいいですか？ いいです。いいです。OK。 Ei, wifi ei toimi siinä kamerassa. Tai ei voi käyttää wifin kautta sitä kameraa. Joo, no ei saa haittaa. Joo, daijoubu desu. 大丈夫ですか？はい。 Joo. Ei tuohin tässä kamerassa oikein voi Joo, opettaa. joo. Muistikortti siihen pitää. Memory SD-karto. Ota iso. Joo. 256. Ei maksa tällä mitään. No ei niin. Ei tota pussia oteta. No. Ei. Ie. Ai kuinka norimassa. 切る？ Ja kirjoit. Tehdäänkö me tällä laatikollakaan Ei mitään? varmaan tee. Huomasin, että siellä oli semmosia vaatteita lapsille kuvauksia varten. Näytti olevan, että niin voi pukeutua sitten erilaisiin asuihin. Ai niin, mulla on vielä lukko. Niin mullakin. Ei ollut aivan sellainen, mitä tommoselta japanilaiselta kamerakaupalta odottaa No ei. valikoiman suhteen, mutta jos nyt ajatellaan, että ollaan tämmöisen pikku tuppukylän kamerakaupassa, niin ihan hyvä. Ja nyt sitten vihdoin lähdetään kohti Shimanami Kaidoa. Meidän pitää vielä käydä kaupassa, koska me majoittaudutaan mökissä. Jotain ruokaa ostamassa illaksi ja aamuksi. Mutta taas alkaa tehdä tiukkaa ton aikataulun kanssa, että taas meni polkemiseksi tämä homma urheiluksi. Täällä meillä on 30 rapea jäljellä. Nyt en osaa sanoa, kun tässä on nyt ensin tuohon reitille, se ei niinku sano. Joo, mutta meillä on vielä 2,5 tuntia pimeähän aikaan. Joo, on. Meni näissä joutavuuksissa. Kyllä. No, mutta nyt sulle on kamera ja nyt oletettavasti ei nähdä enää yhtään lintua. Kyllä nyt tänään vielä nähdään aika paljon, koska kamera ei ole latingissa. Niin ne vielä nähdään, joo, totta. Se on totta. Näistä, mistä mä en ole täällä Japanissa iloinen, on nämä katukiveykset. Vaikka ne on kuin luiskattu, niin ne on aina kauhea pomppu. Niistä vain tuli aurinkoinen päivä. Loppujen lopuksi joo. Noin, joo. 27,9 kilometriä on nyt. Häh? 27,9 kilometriä jäljellä. Joo. 16.11 on etaa tällä hetkellä, niin eihän tässä mitään hätää. Ei. Hyvin ollaan valoisen aikaan perillä ja Aivan hyvin. kohta ollaan Imabarin läpi menty, kun tää kerrankin on osunut vihreä valo niin kuin silleen niin kuin hyvin meille. No niin, Onomichia kohti. Siinä lukee, eli sitten vaan sinistä viivaa seuraten ja tämähän vie sitten Shimanami Kaidon toiseen päähän. Eikä täällähän nyt ei pääse tällä reitillä
eksymään, jos ei niinku ehdoin tahdon halua. No niin, nyt taidettiin lähteä kiipeä. Tässä ei pitäisi tulla kuin fillareita vastaan tässä nyt sitten. Ei ole järin suosittu reitti. Tässä vielä. Tulihan täältä. Sinänsä kiva, että on tehty fillareille tämmöset niinku vähän loivemmat. Tossa olisi ollut ihan polkemista, kun olisi vetässyt ton, mistä autot menee. Nyt alkaa tulla kyllä fillaria vastaan. Konnichiwa. Konnichiwa. On sillalla kokoa. On sillalla kokoa. No hyvä, kun nyt pistit Kuroshimaa Kaido Bridge. Taisi olla. Hassi. Joo, niin oli. Ei, tuli tossa jo aikaisemminkin. Se oli se yksi nainen, joka oli niin äkäisen näköinen kuin olla ja saattaa, niin se oli. Mä katsoin, kun muut on sen näköisiä, että kauhean raskasta mennä. Se myötätuuli ei sillä lailla tunnu, kun tää ei huomaa. Varsinkin tuolla, kun mulla on reppu selässä, niin ei edes viilynnä sieltä. Mutta kieltämättä kun mainitsit, niin sille takaa viistosta häppötä tähän tuuleen. Alkoi tulla änkkäriä vastaan paljon, että kyllä tuli sellainen, että tultiin turistialueelle. Siinä on Kuroshiman silta. Tultiin just yli ja melkoinen vinkka oli siellä meille päin plussapuolta, eli päästiin myötätuuleen tulemaan. Muille ei ollut ihan niin. Vastaantulijat oli aika sellaisia, voisiko sanoa, että kypsyneen näköisiä. Nyt alkoi tulla fillaria vastaan sieltä. Heillä viimeinen silta ja meillä juuri ensimmäinen takana, mutta me ei nyt menty semmosena kiertarykäisenä tätä, mikä oli se alkuperäinen suunnitelma, vaan nyt ollaan tällä saarella, etsimäisellä saarella yötä. Ja nyt mennään etsimään Lawsonia tai Family Martia. Ja sen jälkeen kun on otettu sieltä aamupalakamppeet ja jotakin sellaista, niin sitten mennään tonne paikalliseen ravintolaan ja sieltä voidaan sitten laittaa viestiä tuolle majapaikan pitäjille, että oltaisiin niinku kohta hollilla. Niin siellä meillä on siinä sovittu, että tuntia ennen ilmoitetaan, että ennen kuin tullaan, ja mehän nyt ollaan ihan vaan, mitä me ollaan todella lyhyen ajan päässä, puolen tunnin päästä sieltä kämpiltä, mutta me nyt tässä menee vielä hetki ja me ehditään syömään siinä rauhassa, niin ei ole silleen mitään häätää. Ja nyt mä olen hukannut sen Vesan.
makeeta. Nyt mun täytyy kyllä jäädä odottaa sitä Vesaa, että mä... Niin tänne näkyy hyvin. Käydään ottaa tosta vielä kuva. Käydään ottaa tosta kuvaat vielä, kun oli sen verran hyvän näköinen maisema tohon sillalle. Ei sitä enää uudestaan koskaan elämässään näe. Me majoitutaan jossain tuolla nyt sitten. Oshima on tämä saaren nimi, missä ollaan nyt sitten yötä sitten. Jossain tuolla on kauppa ja tuolla jossain oli, tuolla on ravinteli ja sitten me jossakin tuolla. No niin, mutta jatkamme matkaa. No niin, nyt sit silmät auki. Joo. Joo, ei ihan vielä. Kohta ollaan. Vesalla kävi perinteiset, eli fillari oli lukossa, kun oli lähdössä. Se on käynyt tässä vähän kummallekin vähän monta kertaa. Vaan mulle taas. Kerrotaan sittenkin se oma lukkossa. Mä olen sen jo irrottanut, koska se on tuolla ostosten alla, mikä on huono paikka, koska jos me ollaan menossa ravintolaan, niin sitten pitää kaivaa se sieltä. Kohti saaren toista päätä. Kaupassa on käyty. Eikä Family Martissa, vaan käytiin, mikä tän nimi oli? Life Shopissa. Eli elämäkaupassa. Tää on nyt ilmeisesti tällä saarella se kylä, missä on nämä kaupat. Siinä on Family Martti. Tuolla toisessa päässä ilmeisesti kauppoja näytti, että ainakaan, että Google ei ilmoittanut, tosin ei se Live Shopiakaan ilmoittanut. Mutta siellä pitäisi olla nyt ravintola, joka on 7 saakka auki. Ja 8.7 on Mäpsälle ja tonne on varmaan vähän vähemmän tuohon ravintolaan tai sinne on. Mainiot maisemat täällä. Siinä sitä laitetaan ruokaa tässä aivan vieressä. Iso ruuhkainen. Kyllä, joo. Ja maisemat on aika kohillaan. Murjesta vaan. Nyt ollaan sitten vihdoin perillä. Akuthan tässä perinteisesti loppu. Mutta ollaan tänne päädytty yöpaikkaan. Ihan mielettömän makea mökki. Tää olisi mahtunut vähän enemmänkin sakkia, mutta ollaan kahdestaan. Otettiin käytännössä ainut, mitä oli tarjolla. Se jotakin on sitten ollut muuta, mutta ei ollut oikein silleen houkuttelevia. Mutta nyt sitten on niinku saadaan olla omassa rauhassa ja piti käydä kaupan kautta sitten vähän hakemassa eväitä. Ihan tosi mukavat oli nämä omistajat ja sitten he oli meille heti lahjoja. Meillähän oli tietysti heillekin lahjoja, oltiin varauduttu, että saivat keissapatukkaa ja äkäslompolo magneettia ja heijastinta. Ja sitten me saatiin postikortit, mitkä voidaan lähettää. Siinä oli valmiiksi laitettu jo mitkä nämä postimerkit sinne. Keittiö meiltä löytyi ja kaikki mitä löytyy kaapeista niin on käytettävissä. Me just ehkä kahdestaan mahdutaan tähän meidän ruokapöytään nyt sitten syömään, että levitetään kohta kaikki mitä meillä on. Tosin me käytiin vetämässä kohtuullisen hyvät ja täyttävät evät tuohon pohjille, mutta ehkä sitä kohtaa on taas nälkä. Tää on sellainen perinteinen japanilainen eteinen. Ulkokengät jätetään tonne. Jätetään ne tolleen niinku menosuuntaan. Otetaan tosta sitten sisätohvelit jalkaan. Mulla on nyt tosin sukat. Mä tykkään olla mieluummin sulka, kun ei enää niin kylmät ole lattiat. Sitten täällä on tämmönen perinteinen japanilainen huone. Ja sit siinä on tommonen pöytä, missä olisi sitten lämmitetty ne tuolta alta, jos nyt sellaisessa olisi oikeasti kylmä, niin voisi käydä sit sillai, laittaa jalat sinne lämpimään ja olla siinä istuskella pöydän ääressä mukavasti.
Niin, sittenhän täällä oli vielä kanssa kuului tämmöiset perijapanilaiset lämpötyynyt, eli ladataan varttituntia ja sitten ne on 8 tuntia lämpimät ja ne voi lyödä sitten tonne sänkyyn sitten. Minä en kyllä aja, koska mulla on aina kuuma. Jos kylmä on, niin varmaan kiva. Mitäs meillä muuta oli täällä? No niin, no sitten on kyllä... Niin, täällä on tämmönen oikein perinteinen japanilainen kylpyhuone. Eli toi amme on tommonen hyvinkin syvä. Eli tässä idea on se, että ensin peseydytään tässä ulkopuolella puhtaaksi ja sen jälkeen sitten mennään ammeeseen kylpyyn. Ensimmäistä kertaa näin sinkityn kylpyammeen. Joo, nämä on Japanissa yleisiä nämä sinkkiset kylpyammet. Kestävät varmaan paremmin. Ja sitten pääsemme käyttämään kohta pesukonetta. Erinäköinen on kuin koto-Suomessa, mutta eiköhän se toimi normaalisti. Nyt on se päivä, kun huominen oltaisiin vielä pärjätty, mutta sen pidemmälle ei, nyt pitää pestä. Mutta juu, jos tykkäsitte, niin tykätkää ja jos ette tykkää, niin tykätkää silti ja seurata saa ja kommentoida ja Shimanami-kaidoa jatketaan. Lähdetään huomenna, poljetaan nyt varmaan loppu tuossa Shimanami-kaidosta ja näette sitten millainen se on. Sen perusteella, mitä tässä tänään nähtiin ja hyvin vähälle jäi kuvaukselle, niin on kyllä hienoa maisemaa luvassa. Noniin, morjesta!